Muutama järkisyy lentää. Etelän lämpöön. Pohjoisen pakkasiin. Tai Euroopan kulttuurikohteisiin. Saanko mä ottaa näitä sun hedelmiä? Esimerkiksi mangoa. Paljo Eila-jogurtti on täynnä hedelmää Eila-laktoosia. Missä nää kuoret? Pelkäänpä, että panostatte nyt väärään asiaan, kristalneiti. Enempi on parempi! Saunalahti Megareilu 3G antaa massiivisesti puhetta, tekstareita ja huippunopean netin. Mutta ei tylyä laskua. Älyllä saat enemmän kuin rahalla. Soita, tule Elisan myymälään tai osoitteeseen saunalahti.fi. Wherever I see you go, got to follow. Starlight in your smile, won't hesitate to tell you. Uusi Pepsodent White Now Gold. Nyt kaikkien aikojen valkoisin hymy. Heti ensimmäisestä harjauksesta. Eliittikumppani.fi. Koska sen oikean etsimisessä saa olla vaativa. Rekisteröidy osoitteessa eliittikumppani.fi. Ja saat ilmaiseksi kumppaniehdotuksia. No nyt löytyy pakastealtaasta ruokaa, joka on sekä erittäin herkullista että todella helppo kypsentää. Ei muuta kuin pannu kuumaksi ja paistumaan. Paistovalmiit pihvit, pyörykät ja leikkeet. Saarioisten kartanon parhaat. Olkaa hyvät. We have to go, we have to go, go, go! Explorer's been hit! What do I do? Grab a hold of anything you can! I'm really scared. Gravity, elokuvateattereissa 8. marraskuuta. Stadium. Mitä jos tänään olisi päivä ilman närästystä ja vain yhdellä tabletilla? Ennen en voinut edes ajatella aamukahvia, mutta nyt voin tehdä asioita, joista pidän ja jotka olen luvannut hoitaa. Yksi patentoitu Losec-tabletti antaa helpotusta 24 tunnin ajaksi ja hajoaa yli 1000 mikrorakeeksi ja vähentää tehokkaasti mahahappojen liikaeritystä. Eikä tähän välttämättä tarvita reseptiä. Jos haluat helpotusta närästykseen, muista Losec. Losec, yksi tabletti, 24 tunnin helpotus. I was running from a tank. All of a sudden, I see concrete coming in all around me. I didn't even know that was possible. Aina arjen menoissa mukana.